Tatu, miten meni treeni? Ihan hyvin meni. Holaari tuli tuohon ykkösvälille ja Nikon kanssa plattiin pari kopsia istuu tuossa. Kuka pahasti? Terve. Joo, tuli kaksi pokia pari kopsia, mutta muuta ihan ok. 7 oli. Joo. Mitkä tavoitteet huomiselta? Tosi hyvää keli. Se riittää. Miten meni? Ei se kyllä puto. Kävi kyllä yhden pystyn sisään jostain viidestä. Mitkä tavoitteet huomisen? Tervetuloa Holmen. Ei yhtään kiekkoa joku. Tervetuloa Holmen. En minä. No joo, 3-4. Mitkä tavoitteet huomiselle? Tavoitteet huomiselle. Pelata omalla parhaalla mahdollisella tasolla ja nauttia radasta ja ennen kaikkea tästä kelistä, mikä täällä on. Tää on ihan priimaa suoraan sanottu. Miten meni treenikierros? Ihan jees. Tutustuin rattaan ja kattelin vähän heittovalintoja ja kävin kahlaamassakin siellä veessä. Oliko iilimä vai? Ei, mutta piti se yksi kiekko sinne kuitenkin vielä jättää. Toisen sai ylös ja toinen sinne jäi. No, katsotaan mitä siitä tulee sitten huomioon. Miten meni harjoittelu? Vähän ehkä huonosti. Ei tullut heitettyä kaikkia väyliä loppuun, että enemmän avaukseen keskittynyt. Ja sitten joutui ehkä liikaa noita kaikkia koiria ja muita varoista. Ei ehkä sujunut kauhean. Voi mennä paremmalla tasolla. No mitkä tavoitteet huomiseksi? Pelata hyvin. Emme ala laittaa mitään tavoitteita. Vähän vaan tyytyväinen fiilis itsellä kirjan sen jälkeen. Sitten. Mitkä tavoitteet huomioon? Huomioon. Ekal kierrosilta. Treenikierros meni itse asiassa tosi hyvin. Niin kyllä mä odotan ihan hyvää tulosta. Kaikki oikeastaan väännöt ei päässyt yllättää, että kiitos Alkiomäen video, että hyvin ties mitään tulossa. No niin Juho, miten meni treenikierros? Meikä on kauhean satti kiinni. Mitkä tavoitteet huomiselle? Mä oon 3. Huomenna. Sunnuntaista en tiedä. Selvä.